tervetuloa taas tänne Sipajätkäpäille. Nyt koitetaan saada tämä mylly ja koko auto läjiä sillä, että tämä olisi ainakin ajovalmiina. En tiedä ajanko pois tätä vielä täältä, mutta sillä, että saisi kumminkin ajovalmiiksi tämän näin, niin ruvetaanpa suoraan hommiin, niin katsotaan vaikka veinankoppa tähän päälle, että ei hirveästi mitään pölisisi tuonne koneen sisään. Ja sitä varten itse asiassa voisi olla hyvä tässä vaiheessa kailla sisään jo öljyt tänne sisälle, kun ei tarvitse tuosta korkista koittaa äheltä, kun kippaa vaan tuosta suoraan tuonne koneen sisään. Niin perus halavinta öljyä, mitä Motonetissä sattuu löytymään, niin tämä ei ole kuin joku muutama 100 kilometriä paikallaan sisäänajoa varten ja sitten vaihtuu oikeat öljyt sisään, niin ei mitään hirveä hipo kallita öljyä vitti tähän ajoa niin hommataan. No niin, ja nyt on tärkeää, kun pistän tämä tiiviste uusi, niin tässä ei saa tässä pinnassa olla yhtään öljyä ja mielellään mahdollisimman vähän tätä vanhaa tiivisteliimaakin näissä muutamassa saumakohdassa. Jos sama öljyinen tämä pinta, kun tähän lätkäsee uuden tiivisteen, niin se ei pidä se tiiviste. Se on ihan turha pistää siihen tiivistettä öljyiselle pinnalle. Oikeastaan pari syytä, kun näin pistää uusia venäkovan tiivisteitä, se ei pidä, niin toinen on se, että vaihdetaan näitä pieniä kumia näihin. Ja toinen on se, että se pistetään öljyiselle pinnalle se tiiviste, niin se ei sillä öljyisellä pinnalla pidä se tiiviste, se rupeaa vuotamaan heti. Tää nyt voi, mutta se sitten tihkuttaa läpi, niin nyt on tosiaan tarkkaan saada nämä pinnat puhtaaksi öljystä ennen kuin siellä lyödään uutta tiivistä. Nyt tullaan sitten taas näihin muutoksiin, eli vähän on aikaisemmin ollut tässä tämä suoratin suoraan tässä. Sitten tuo huohotus on tullut tuohon reikään, mikä tuossa näkyy, mikä ei maailman paras ratkaisu on ollut. Viime kesänä mä koitin pistää tähän tämmöisen LVI-osista tämmöisen pätkän väliin, millä saisi se huohotuksen paremmin sun muuta. Niin sittenkin se on ollut aika paskasysteemiä tämmöisiä rumia osia sun muuta tässä. En ole ollenkaan tykännyt, miten tämä imupuoli ja huohotuksen tulee sun muuta on tässä ollut. Niin mä ajattelin, nyt kun kerrankin mulla on aikaa, niin mä parantelen tämän huohotuksen puolen tässä ja tämän imupuolen. Ja suunnitelmissa olisi nyt, että pistetään, mulla on täällä uusi BMC-suodatin, niin pistetään se tänne lokari sisään, koska nyt mulla on nuo jarrujen ilmajäähytysputket, niin ne on ne sellaiset letkut, mitkä pistin viime kesänä, niin silloin pitäisi olla tilaongelmaa tämän kanssa, niin mä ajattelin, että mä pistän tämän nyt tänne lokarin sisään. Viilempi on paikka, että se ei suoraan ime tätä konehuoneesta lämmintä ilmaa. Ja tähän tämmönen putki tuohon noin. Ja tähän kulma näin. No voi vittu. Tämä on se ensimmäinen. Mä ajattelin, että mä pistän suoraan tähän tämä kulma, vaan se menee liian lähelle tuohon. Kun se saisi olla täällä mahdollisimman eessä, niin se ei ole minkään tiellä siinä. No, näkevinä niin piti olla sellainen jatkopala meillä tämmöstä letkua jossain. Tässä löytyyhän se, elikkä on vähän pikkunen tää, menisikö se? No se justiinsa siihen meni. Ja tuonne jatkopala jos tuohon ja sitten putkia näin ja jos sen pistäisi tuosta sen menemään, joo, silloin se pitäisi mahtua. Haluan tuo eessä käyttää tuo hiekkapelti kanssa paikalta, että näkee, että sillä on se tillalta. Johonkin tuo se tullut, eli tähän pätkitään alumiiniputkia ja porataan reikä sille ja pistetään suodatin tuonne alas piiloon. Tässä näyttää olevan periaatteessa yksi mahdollinen kohta, mihin tämä edes voi mennä, niin koitetaan tehdä reikä siihen.
Joo, eli meillä on tämmönen siikkikonekin nykyään hommattuna tallille. Tää on ihan hommattu eri projektia Slimnalla pitäen tänne tallille, mutta mä ajattelin, kun ne putket on vähän löysiä tähän, tänne silikoniletkut on vähän löysiä tähän putkeen, niin mä ajattelin, että jos tähän tekisi sen pikkusen möykyn niin näissä tehasvalmisteisissä on tällä siikkikoneella, niin kokeilla onnistuuko semmonen tehdä tällä, että pikkusen jo harjoittelin tällä, mutta katsotaan nyt, otetaan se järkää sarmista ja koitetaan saataisiko tehtyä tähän semmosen nätinnäköiset pokkaukset tai mikä helvetti se onkaan. Joo, niin sitä tuli oikein hyvän näköiset. Tuossa oli vähän tuo ylempillisesti leviä. Mä vaihan tähän kapiamman, niin tuli paremman näköinen. Ja vähän tuonne terävä reuna, että mä en tiedä, että pitäisikö noita sorvilla vähän pehmentää tuota reunaa, niin ei tulisi tommoista terävää reunaa tuohon, mutta minä kun pistän tuohon mastoni 121 päälle, niin kukka ei erota niin tehtäjiltä. Ja tähän ei tehty, kun tähän on vähän pieni muutakin se silikoni, joutuu vetämään sen tuohon päälle, niin se kyllä pysyy ilmakin sen paikallaan. Tehdään pieni koesovitus näille. No niin, semmonen. Elikkä tuossa oli se lyhyt putki. Tuolta menee noin. Ja tuolla noin. Näyttäisi minusta olevan aika hyvin tilaa. Tähän tulee sitten muovi tuonne puolelle noin. Ja tämä on periaatteessa alhaalta avoin. Mun pitäisi tehdä siihenkin muovi, mutta sillä että se on niinku muuten suojattuna, mutta tämä on alhaalta avoin, nyt kun mä pistän tämän läjiä, niin mä uskon, että tämä pelaa aika hyvin, että seuraavaksi sitten tuohon tehdään tuo huottimeletkun paikka tuohon noin, niin se huohottaa sinne ja se imee käryt tonne turpoon, niin se ei käryä niin pahalle, niin tästähän tulee oikein hyvä systeemi. Ja siinäpä toinen näkyy, että mistä nämä osatkin on hommattu tällä kertaa. Että en ihan kaikkia VK-tuningilta vielä hommaa, mutta melkein kaikki. Sori, mulla on vähän kiire, mä en joka ikistä rissasta kerkeä kuvaamaan, mutta tosiaan mä mietin vähän, että minkälaisen tämä huottimen tulon mä teen. Mä olisin voinut pistää sen vanhan, mikä mulla oli pultilla, mutta se oli vähän sellainen, en oikein tykännyt siitä, niin mä olisin tämmöisen vanhan, jokun Kiinasta tilata tämmöisen öljynpalluun, mikä ei ikinä passannut mihinkään, niin mä vähän sitä pienensin ja hitsasin tuohon kiinni ja sitten sorvilla, kun tää oli normaali A-letkun lähtö, niin sorvilla teen tämmöisen niin normaali letkulähdön tästä A-liittimestä. Pistää vaan tämä nyt tähän näin ja maalataan tää matin mustaksi, niin näyttää oikeastaan OEMilta. Tää toki olisi vähän hienompikin voinut olla vaikka sorviin survasta ja pyörättää pyörien tästä ja niin poispäin, mutta tämä jää niin piiloon tämä homma, että tämä on niin kuin mulle ok, että tämä vaan nyt maalataan mattamustaksi ja se on siellä vähän niin kuin kaikella piilossa, niin tämä on mulle tarpeeksi toimiva ratkaisu ja on ainakin paljon siistimmin tämä aikaisemmin oli, niin mä nyt pyörätään tuohon kiinni ja pistetään mustaa maalia päälle ja pökätään paikalle. Tämä on muuten ihan ylivoimainen työkalu. Hommatkaa tämmönen, jos teillä ei ole. Tämä taisi maksaa 5 € posteineen AliExpressistä ja tässä tuli iso kasa näitä teriä mukana. Niin jos teillä on tämmöistä, mikä, en tiedä suomeksi, tämä on englanniksi Depur Tool tämän nimi, niin jos ei ole tämmöistä, niin hommatkaa tämmönen. No niin, katsotaan sitä paikalleen. Siitä tuli yllättäen tänne professionaalin näköinen, kun on nämä reunapokkaukset tai sikkaukset tai mitkä onkaan sun muuta, niin jos voidaan vielä
Sopis paikalleenkin tuonne. No niin, sitten tämmönen korjaushomma, eli tämä on tuo moottori lämpötila-anturi, tai normaalisti E36 tässä on sekä mittarista että EQ:n lämpötila-anturi samassa. Siinä on 2 maata, kummallekin omaa, ja sitten 2 signaalia mittaristolle EQ:lle oma. Tästä on yksi on katkaistu pois, se menee tämmöiselle ihan normaalille latlaliittimelle, eli tuo E30 mittarista käyttää ihan omanlaista anturia, semmonen lohko käyttää maana, ja sitten menee anturipiuha, ja se on tämmönen lattaliitin vaan, niin tämä nyt ei tää oikein voi tehdä muuta, että saa se E30 mittarista pelaa, niin tää on tämmönen näin. Mut se tosiaan tuolle moottoriksi menee edelleen, mutta tässä on näköjään tämmöstä hienoa, että tässä kun ei semmoista sukkaa ympärillä, niin tuossa on näköjään nämä johot murtumaan. Tämä nyt jaksaa ottaa 2 viikkoa tämässä uusia pinniä, että kun tuo kuori vähän mennyt, tuo johto näyttää ihan hyvältä, tää on ihan vasta mennyt, niin mä tein sillä, että otan yhden pinnin pois ja tuo kosteessa pois ja mä pistän tuohon vähän kutisen sukkaa ympärille, eli no sillä ton kuoren korjaa ja sitten mulla oli jossain tässä tämä vedonpoisto kumisukka, mikä nyt onkaan tähän päälle, niin pistetään sekin sitten. En tiedä, mulla nyt ei ollut, tätä ei olla itse asiassa E36 paikalla, mutta tuo johto menee vähän paremmin, miten mulla on nyt siinä, niin se ei sitä kärsi. Mutta otetaan taas tämä hieno satsi ja käytetään vielä nämä 2 johtoa irti, eli tuopio täkätään perille asti tuosta ja nostetaan vähän viimeistä lukitusklipsiä noin, niin se pitäisi tulla pihalle. Tähän tappaa näin. Sama homma. Täkätään sinne. Nostetaan vähän klipsiä ja saahan tuo irti. Näin näitä liittimiä aika helppo purkkaa ja mä nykäisen nämä kumisojat. Tämähän tosiaan oikeastihan tämäkin pitäisi korjata sillä lailla, että vaihtaa nämä pinnit uusia, yhdennetään johtoja, mutta nyt ei onnistu sillä lailla.
No niin, se on siinä. Tuossa on tällainen liimallinen sukka, että tuokaan ei pääse karkuun. Eli se sinne autoon menee tällainen, eli tämä tulee se koneen tuo moottorissa lämpötila-anturi ja tämä on sitten tuo mittaristen lämpötila, joka tähän tällaisen kylkeen. Niin nyt ne pitäisi olla hyvin suojattuja kunnossa. Tämä nyt on mitä on, niin sillä ei voi mitään, mutta se on se ok. Ja se öljynpaineanturia varten mulla on tämmösiä V-kautumista ihan kunnollista motorsport-tason johtoa, että heittää muutama johto ja mä vedän ihan alusta loppuun uudet johot tähän muutamat johtosarjaan ja niitä varten pitää tämä alkuperäinen MS-liikkeisen NS Motronic 88-pinin liiti avata. Tämä saa purettua, niin tuolla on tuommoinen ruuvi tuolla kädessä. Se tuolta otetaan pois. Sitten tässä on pikku kumitiiviste, minkä mä otin jo eestä pois. Tuosta noin. Ja tämän jälkeen voidaan avata tämä liitin noin. Se ei todellakaan tunne helposti, kun tämä kumitiiviste on paikallaan, mutta siinä se on nyt auki. Sitten nämä pienemmät käyttää semmosia Microtimer 1 terminaaleja. Näissä jos mä pystyn näyttää kamerat tarkemmin. Toisten näkyy, niin ainakin tuolla osanumerolla ne on käytännössä semmonen obsolete osa, eli näitä ei enää uusia juuri tehdä. Okei, tehdään jos tilaat 18 000 kerralla, mutta tällä numerolla muutamasta paikasta löytyy. Nämä on tämmöisiä samanlaisia kuin normaali Microtimer 2, mutta se, että siinä on sivulla 2 klipsiä, niin tässä on yksi tommonen päällä. Niin mä pistän muutamat uudet tämmöiset pinnit tuonne samalla kun vaihtin niitä johtoja, niin että saa tämä auki. Niin meidän pitää ensinnäkin painaa se yksi kynsi sieltä pois. Kokeillaan onnistuu tuommoinen. Mä katsoin, että tämä on se oikea johto. Niin koetaan se tuonne väliin ja painetaan se kipsi eestä, mutta tämä ei vielä tuosta pihalle. Meidän pitää tämä ihme lukitus löysätä tästä näin. No niin, ja nyt me saatiin tämä pinni tältä pihalle, että vähän pitää täällä varovasti äheltää näiden vanhojen johtojen kanssa. Mä uskon, että nyt pitäisi pystyä vaan vetämään tämä johto pihalle. Se ei pitäisi olla enää missään kiinni, niin mä pistän uusia johtoja tuon perään ja vetää useampi tuon mukana uusi johto tuonne johtosarjaan mukaan. No niin, siinä vaan vedetty 3 johtoa. No niin, nyt mä homma alkaisi olla yhtä johtoa vaille, mutta korjaus tuohon edelliseen, eli kun sanoin, että ruvetaan täyttää löystämään liitin auki, niin itse asiassa ei tarvikaan, kun mä nyt hoksasin, että kun tää vähän löysyttelin, niin tästä kun painoin tällä alaspäin, niin tää koko täällä on tänne iso lukkolevy, niin tämä liikkuu tässä nyt poisa eestä, eli näitä klipsejä ei tarvi avata, vaan riittää, että tämä koko lukkolevy vaan pukkaa tuolla sisälle päin tai alaspäin, kumpi suunta nyt se taitaa saa alaspäin. Ja sen jälkeen nämä pinnit pitäisi saada vaan tuosta, kun painaa se piikillä sisään. Näin. Sitten kun painaa sitä takaisin, on lukossa tuolle. Ei tarvikaan näitä kynsiä auki, että riittää tuo lukkolevy vaan työntää tuolla sivuun, niin se tuosta menee. Nonni, siinäpä se alkaisi olla. Mä en usko, että tähän tarvii enää tähän muutoksen, mutta jätän vielä se auki, että mä voin mittailla varmistaa, että mulla on aina oikea pinni käsissä, kun mä tuolla värkkään. Niin. Mut sinne ei pitäisi tarvitse tehdä enää muutoksia.
sitten mä tosi supervammainen bensanpaineen anturin liitin, eli tämä näin, mikä on pultu siitä mallia, eli tää pistään tästä läpi ja sitten nuo pinnit pistään tältä puolelta ja ne vejetään tuohon paikalleen. Ja tää on kyllä yksi persereikä pistää aina paikalleen, mutta tää on olemassa semmoista, mikä ei olisi pultu siitä mallia, eli se normaalisti tekätään takkaan, mutta mulla nyt ei ole tällä hetkellä liittiimiä, niin pistetään tämä tää on huonompi malli, pitää tilata näitä parempia takkapäin otettavia vastaisuuden varalle, mutta pärjätään nyt tällä mitä on. Laitetaan tällä kiinni, eli on tosiaan pistetään nuo johot oikeasta reiistä, niin tuota pistetään läpi. Ja on kyllä yhdennäköinen nyhyrääminen aina nämä pistää paikalle. Ja sitten jos tämä menee vituksi, niin ainoa tapa on vaan napsia johot poikissa ja uusi liiti aloittaa alusta. Toivotaan, että tämä menisi kerralla ok. En kyllä tykkää yhtään tästä liitin tyypistä, vaan eikä tykkää kyllä kovin moni muukaan. No niin, se olisi siinä. Tämä on vaan vammainen, kun tähän tosiaan jää sitten kilometri tätä paljasta johtua. Joo, silläpä se nyt olisi valmis. Mä pistin vielä muutaman nippu sitten sun muuta tonne, niin kuin täällä alunperikin on. Niin oikein nätti paketti ja tuossa on uudet liittimet ja ei ole noissa anturijohdoissa mitään liitoksia. Niin pistää tämä suojamuovi tähän takaisin päälle. Se osio on siinä nyt valmis. Sitten otetaan tämä liitin käsittely, eli tähän ensimmäiseksi pistetään tuo nopeustieto, eli normaalisti tähän mittarista tulee nopeustieto tämän kautta ekulle. Niin mä pistän, tai ei kaikki, monessakaan E30 tai joissakin tulee, niin mä pistän sen nyt siihen, mihin se kuuluu. Sitten täällä on tämä öljynlämpöanturi. Mä en muista, että mä saattoi jopa M3 ollakin öljynlämpöanturi, niin pistetään se sen pinniin, mistä se tulee. Ja sitten lisäksi täällä on tämä laikaista lambdan liitin. Se ei mene ekulle vaan se omalle anturille, eikä ekussa ei ole pinnejä ylimääräisiä, niin mä pistän sen menemään tämän kautta johonkin, mitä nyt saattoi olemaan ylimääräisiä pinnejä. Niin ei ole mitään ylimääräisiä. Tämä on niinku ainoa. Eli me nyt sitten autoon menee ainoastaan virtapiuhat 2 kappaletta, paksumpi ja isompi, ja sitten kaikki mitä muu menee autoon, niin menee tämän liittimen kautta, niin ei tarvitse onkia kaikkia liittimen erikseen autoon sisältä. Tämä vaan irti, niin sitten meillä on moottorin johtossa irti autosta. Mä pistän tosiaan kaikki tämän kautta menemään. Jaa, nyt sitten niin taas tänne kevyt, tai oikeastaan kevyt vähän huono sana, reilu hyppäs ajassa eteenpäin ja
johtosarjaa korjasin, se oikeasti oli paljon korjattavaa, niin nyt se on tuolla kaikki paikallaan. Mä lätkäsin imusadat sen muuta kiinni. Ne on kaikki niinku oikeastaan varahan toistua, niin sitten kun oli muutenkin kiire, niin mä en jaksanut kuvata siitä. Ja tämä auto oikeastaan oli sellainen NS Instagram valmis niin jo joku aika sitten, mutta täältä alta oikeasti puuttuu vielä paljon semmosia pikku yksityiskohtia. Mä nyt on niitä tässä väsännyt. Ne on aika kohdallaan, niin uudet sisälokaarit tuolla on. Ja sitten joku hoksasi, niin, että mulla oli tämä separaattorikin itse asiassa väärinpäin tässä, niin mä käänsin sen oikeinpäin jostakin YouTube-videosta. Nyt siellä moottoriohjaus on vielä paikallaan, muuten pitäisi olla kaikki kohdallaan tässä. Valutellaan nestettä sisään ja kokeillaan sitten pyrittää öljynpaineet siihen ja sitten kun öljynpaineet nousin, kokeillaan sitten pistää käyntiin. Ja jos on ok, niin mä vielä pulttaan se moottoriohjauksen kunnolla se kiinni ja ei muuta kuin kokeillaan tien päälle sen jälkeen. Toivotaan, että kaikki pelaa, mutta ensimmäiseksi valutellaan nestettä tuonne koneeseen ennen kuin minä unohan se koko homma. Perinteisesti vaan ilmaiskuvi pois ja ajellaan niitä vaikka tulee ruuista pihalle ja sillä se leipää. Nonni, öljymerkkivalo sammu. Elikkä pitäisi olla ainetta. No niin, siinäpä se on ajossa tämä vehe. Mä oon nyt sillä sen tähän siihen tuli. 1400 kilsaa on tullut mittari on nyt ajelu menemään, se on katastettu ja se on pelannut ja kaikkia muuta sitä rattaa, että ei sen puolesta menikään sitä seuraavaksi vielä penkkiin säättäksi ja katsotaan paljon sitä irtoa tuolla korkeapuristeiselta, mutta siellä nuo SKF on vetarit on pitämään niin hirveätä meteliä. Mä en tiedä yhtä, että milloin ne lasahtaa nuo vetarit tuolta. Ja sitten toisekseen vähän menee kun venttiilinostin nalaakuttaa tuolla varsinkin kuumalla öljyllä, niin ei oikein hirveästi vie dynoa räikättäväksi moneksi tunneksi, jos siellä joku nostin nalaakuttaa ja alkaa kaivaa nokkaa koloa, niin
Pitää varmaan ainakin ne vetarit ja tuo nostimet vielä vaihtaa ennen kuin penkkiä vie siitä. Mutta olen sillä normaalisti ajellut ja muksu ei mennyt päivä kotiin ja kulkenut töissä ja vähän saattanut kumminkin pistää kattua, että eiköhän se siitä, että nyt ei vaikutus olevan niitä ongelmia, mitä aikaisemmin oli tässä näin.